ystävät, jytkytetään! Tämä on sitten jytkytystä tästä eteenpäin. No niin. Perussuomalaiset, ehdokkaat, jäsenet, äänestäjät. Äänen voima on valtava. Yksi kerrallaan äänet kerätään ja jokainen lasketaan. Ja vaalit käydään loppuun asti. Ja me todella käymme loppuun asti. Ravitermein sanottuna jääradoissa on kiva ajaa, iltaraveissa on vielä kivempi ajaa, mutta kuninkuusraveissa on kaikista kivoja.